Hei kaikille ja Hei. hyvää uutta vuotta. Oh, kiitos Hei. samoin. Kiitos. Tänään me puhutaan pankista, rahasta, säästämisestä ja pankissa käymisestä. Pieni muistutus, että opettajina meillä ei ole oikeutta neuvoa pankkiasioissa. Eli jos sinulla on ongelmia pankin kanssa, niin ota yhteyttä omaan pankkiisi. And same in English. So a little reminder that we teachers are not allowed to give advice on banking matters. So if you have problems with your bank, call your bank. But we are talking about bank in general, and you don't have to give actual details when we are talking about bank. We are learning language, so you can come up with little tales. What matters is that we talk. Eli, kuinka moni teistä asuu Suomessa? Asuuko joku Suomessa? Joo, Rikki on Suomessa. Riku asuu Suomessa. Onko Joo. muita? Joo, Minä kyllä. Lappasin ajalla. Joo. No, te, jotka asutte Suomessa, niin tiedättekö tai osaatteko nimetä, että mitä pankkeja Suomessa on? Oletteko nähneet pankkeja Suomessa? Ei tarvitse osata kaikkia, mutta tiedättekö jotain pankkeja? Pankki. Joo, OP. OP. Kyllä, OP. Hyvä. Danske. Kyllä, Danske Bank. Aivan oikein. Nordea. Nordea, kyllä. S-pankki. S-pankki, kyllä, S-pankki. S-pankki. Voi Tiedän. olla Swedbankki. Minä ei ole Suomessa, mutta minä kuuntelin, että Swedbankki on Suomessa. Okei. Mä en ole ihan varma, mutta varmasti on. Suomessa on monta pankkia. Tässä on ehkä yleisimpiä, mutta Suomessa toimii monta pankkia, kyllä. Vielä, jos jotain, niin on Pop-pankki ja Aktia. Nämä ovat yleisimpiä pankkeja Suomessa. Yleisimpiä. No, vielä on Bank of Finland. Kyllä, niitä on paljon. Kirjoitan. Mutta Suomessa toimii myös monta muuta pankkia. Kyllä. Jos haluaa tutkia, search, mitä pankkeja Suomessa on, voi kirjoittaa Googleen, mitä pankkeja Suomessa on. Siellä tulee pitkä lista. Suomessa toimii myös ulkomaalaisia pankkeja. Niitä voi tarkistaa. Mutta joo, mennäänpä. Mikä on suomalainen pankki? No esimerkiksi S-pankki, S-pankki. OP, Nordea, tämä Pop-pankki. Kauppaosuus, onko tämä? Kyllä, joo. S-pankki on S-ryhmä. S-ryhmän pankki, kyllä. Aivan oikein. Eli Suomessa on myös S-ryhmän kauppoja. Prisma, Tale, Alepa, kyllä. No, katsotaan. Eli pankissa, in the bank. Eli, no, miten voidaan vastata? Äsken meillä oli eri pankkeja, voitte vaikka ottaa niitä.
Niin miten vastataan kysymykseen, että missä pankissa sulla on tili? Mikä on tili? Mä oon OP-pankki. Eikä on. Mulla on tili OP-pankissa, kyllä. Ja tuohon voi laittaa S, Nordea, Pop, jne. Eli, no, miksi? Miten tuohon vastataan? Minä en välttämättä itse osaa oikein. No, minulla on OP-tili, koska minun vanhemmillani on myös OP. Eli jotain pankkia voi käyttää, koska haluaa, tai esimerkiksi minulla ei ole ollut toista pankkia. Minulla on aina ollut OP. No, mikä on pankkikonttori? Mitä tarkoittaa pankkikonttori? Bank of Central Bank. Pankkikonttori. Miten selität suomeksi, mikä on pankkikonttori? Se on paikka, jossa minä voi käydä ja saada palvelut. Kyllä, kyllä. Saada palvelua. Aivan oikein. Palvelua, kiitos. Joo, todella hyvä. Ja tähän voidaan laittaa pankkipalvelua. Eli lyhyesti sanottuna, pankkikonttori on pankin toimipiste. Eli toimipiste tarkoittaa samaa kuin paikka, jossa voi käydä ja saada palvelua. Se tarkoittaa samaa asiaa, mutta lyhyesti. Toimipiste. Oletteko kuulleet tuollaista sanaa kuin toimipiste? Joo, mutta minä unohdin. Joo, ei tarvitsekaan muistaa, mutta tämä saattaa hyvin usein näkyä suomenkielisillä sivuilla. No, missä sun pankkikonttori on? Mun pankkikonttori on Jyväskylässä. Miten vastaat, missä sun pankkikonttori on? Helsingissä. Kyllä. Mun pankkikonttori on Helsingissä. Eli missä SSA tai SSA? Hyvä. Käytkö joskus pankkikonttorissa? Joo, mutta ei ole tosi yleistä, koska minä vain ottaa yhteyttä internetistä. Kyllä. Eli en käy yleensä pankkikonttorissa, koska voin ottaa yhteyttä netissä. Kyllä, minäkään en ole käynyt pankkikonttorissa. Teen kaiken netissä. Ja no entäs muut? Joo? Verkkopankki. Verkossa, kyllä. Verkossa netissä. Se tarkoittaa samaa asiaa. Hyvä. Hyvä, että osasit. No, miten vastataan, jos käydään usein pankissa? Nyt me ei käydä usein, niin miten vastataan, että minä kai joskus
kaen joskus ja pankki kontorissa on aina jona ja se on oikein tylsä. Kyllä. Seisoa jonolla ja odottaa. Joo. Ja odottaa. Mutta joskus pitää käydä ja puhua. Minä en muista nimettä henkilöä, joka on pankki. Pankissa. Olisikohan asiakaspalvelija, mutta siellä voi olla myös pankkiiri. Oi, kiiri. Kiitos. Pankkiiri. Minun mielestä se on tämä sana. Ja minä asun Moskovassa ja pankkiiri usein eivät ole ei ole ystävällistä. Voi ei. Onpa harmi. Joo. Joo. Suomessa, kun on niin paljon kaikki netissä, verkossa, niin pankkikonttori on todella vähän aikaa auki. Eli Suomessa, koska kaikki on netissä, pankki on, pankkikonttori on todella vähän aikaa auki. Arkipäivisin. Tiedättekö, mikä on arkipäivä? Joo, tavallinen päivä. Kyllä. Maanantai. Kyllä. Maanantaista perjantaihin arkipäivisin. Pankkikonttori voi olla auki vain 2 tuntia. Voi olla eri aikoja, mutta joskus ainakin on ollut vain 2 tuntia, sillä tosi moni hoitaa kaiken netissä. Ja joskus... Riippuu pankista. OP-pankki on 8 tuntia. Kyllä, joo. Ja se riippuu, mitä asia koskee. Eli it depends, eli mitä asia koskee. Joskus täytyy varata aika pankkiin. Eli pankki voi olla auki, pankki on auki, mutta asiakaspalvelu voi olla 2 tuntia auki. Eli pankki on auki, mutta sinne täytyy varata aika. Eli täytyy ottaa selvää, miten oma pankki toimii. Kyllä. Tehdäänpäs vähän tilaa. Meiltä loppuu tila kesken. Siirretään tämä tänne. No, kuinka usein käytät verkkopankkia? Verkkopankki. Eli verkossa, netissä. Kuinka usein käytät verkkopankkia? Minä käyn verkkopankkia melkein joko viikko. Joo, hyvä. No entäs muut? Silloin tällöin. Kyllä, hyvä. Silloin tällöin. Minä menen verkkopankissa, kun haluan ostaa jotakin netistä kaupasta. Kyllä. Eli käytän verkkopankkia, kun haluan ostaa nettikaupasta jotakin. Hyvä. No,
Eli sitten voidaan sanoa joka päivä, harvoin, harvoin ja en ikinä. Eli mä käytän verkkopankkia melkein joka päivä. Tarkistan, paljonko rahaa on tilillä ja mietin kauppareissuja. No, tähän ei tarvitse vastata, mutta tiedättekö, mikä on käyttötili, säästötili? Mitä eroa niillä on? Mikä on käyttö, mikä on säästö? Käyttö. Säästöpankki. Joo. Säästöpankin rahaa ei saa käyttää joka päivä. Tämä kestää 5 vuotta tai jotakin. Kyllä. Eli säästötili. Tili on säästämistä varten. Säästötileille, säästötilille on erilaisia sopimuksia. Saving bank. Esimerkiksi voit nostaa rahaa säästötililtä vain 4 kertaa vuodessa. Eli säästötilejä on erilaisia, mutta tarkoituksena on säästää rahaa, eli laittaa rahaa säästöön. No, mikäs on käyttötili? Käyttötili saa käyttää joka päivä. Kyllä. Eli ottaa, laittaa rahaa. Tili, jota voi käyttää joka päivä, voi laittaa tai ottaa rahaa tililtä. Kyllä, aivan oikein. Hyvä. No, mennäänpä sitten seuraavaan diaan. Meillä on täällä asuntolaina. Mitä tarkoittaa asuntolaina? Se on raha, joka pankki antaa minulle, jos minä voin ostaa oma talo, oma asunto. Kyllä, jotta voi ostaa oman talon asunnon. Hyvä. Ja valitettavasti minä tarvitsen ota sen rahan takaisin. Kyllä. Eli minun on pakko. Ei ole ilmaista lainaa. Maksetaan korkoa. Joo. Maksetaan korko. Kyllä, aivan oikein. Eli no, täällä on juuri korko. Mitä tarkoittaa lainan korko? Se on raha, joka minä maksaa pankille, joka kuukautta. Sopimuksen mukaan. Joo, kiitos. Joo. Eli rahaa, joka maksetaan pankille joka kuukausi sopimuksen mukaan. Eli siellä voi olla korko katsotaan, voidaan katsoa Euriborista, Euribor 12 kuukautta, 6 kuukautta, jne. Eli joka kuukautta porasandia. Joo, eli pankki määrittelee koron, eli koron prosentin, kyllä.
tai oikeastaan pankki ei ole ihan se, joka määrittelee, mutta meidän ei tarvitse ehkä siihen keskittyä. Voidaan laittaa, että markkinat. Se voi olla 0% viiva ääretön. Eli se voi olla 0% ihan mihin prosenttiin vaan. No, mitä tarkoittaa, kun otetaan asuntolainaa ja pankki kysyy, mitkä sun tulot on? Mitä on tulot? Kyllä. Eli tulo, income, palkka. Kyllä, palkka. No, mikä on meno? Kautaraha. Kyllä. Eli, eli kuukausimenos. Kuukausimenot, kyllä. Kuukausimenot, kulut. Aivan oikein. Laskut. Eli laskut, ruoka, jene. Eli kaikki, mitä menee, kaikki, mikä menee pois tililtä. Eli kun haet lainaa, sinulta kysytään, paljonko saat rahaa ja paljonko sinulla menee rahaa. No, mitä tarkoittaa, kun kysytään, että onko sinulla säännöllisiä tuloja? Säännöllisiä. Säännöllinen. Säännöllinen riittävä. Onko säännöllinen kuukausi? Joo, kyllä. Säännöllinen, eli kysytään, saatko joka kuukausi rahaa. Eli tulot, jotka tulevat joka kuukausi. Eli esimerkiksi minulla voi olla rahaa, mutta minulla ei ole säännöllisiä tuloja. Tai minulla ei ole rahaa, mutta minulla on säännöllisiä tuloja. Eli säännöllinen tulo yleensä tarkoittaa palkkaa, eli saat joka kuukausi palkkaa. Eli säännöllinen toistuu aina samalla, eli tulojen, no, tämmöisesti, no. Tosi, joka kuukausi. Eli säännöllisesti. No, mitä tarkoittaa takuu, kun kysytään, että kuka takaa asuntolainan takuu? Vakuuttaa. Kyllä, vakuuttaa sekin. Eli pankki joskus, eli 10%, kun haluaa lainaa, esimerkiksi 100 000. Kyllä, eli pankki haluaa, että on joku takuu, että pystyt maksamaan lainan pois. Eli pankki ei halua antaa rahaa, esimerkiksi jos ei ole säännöllisiä tuloja, koska sitten pankki ajattelee, että et pysty maksamaan asuntolainaa. Eli ne haluaa takuun, että pystyt maksamaan lainan. Ja esimerkiksi Suomessa, en osaa sanoa muista maista, mutta Suomessa joku ihminen, toinen ihminen voi antaa takuun pankille, luvata, että jos sinä et pysty maksamaan, niin hän pystyy maksamaan. Tai sitten voit antaa takuun oman asunnon. Eli jos et pysty maksamaan lainaa, niin pankki ottaa sun asunnon. Eli lupaus pankille, että laina maksetaan. No, mutta vakuutus on vielä, jos on 100 000 euroa.
10% maksetaan tämä vakuutus. Kyllä. Se liittyy ehkä enemmän vähän tähän käsirahaan. Käsiraha tarkoittaa... Käsiraha eri, mutta vakuutus on vielä, auttaa lainavakuutus, jos on... Joo, sellainenkin on kyllä vakuutus. Joo. Ja joissakin lainoissa esimerkiksi Suomen valtio takaa. Eli niitä on erilaisia kyllä. Ja käsiraha liittyy siihen, että no englanniksi se on deposit, mutta esimerkiksi, että sinulla, niin kuin joku jo sanoi, eli sinulla pitää olla 10% asunnon hinnasta jo kerättynä. Eli esimerkiksi sinulla täytyy olla 10% rahaa asunnon hinnasta. Eli jos asunto maksaa 100 000 euroa, niin sinulla täytyy olla säästössä 10 000 euroa. Sitä tarkoittaa käsiraha. Käsiraha ei tarkoita sitä, että sinulla pitäisi olla käteistä, koska esimerkiksi 10 000 euroa käteisenä on aika paljon. Eli se tarkoittaa vain sitä prosenttia, mitä sinulla pitää olla säästössä. Ja tämä voi olla eri, eli esimerkiksi se voi olla myös 15% tai 20%. Riippuu pankista ja riippuu sopimuksesta. No, ja kirjoitetaan tänne, että lainalle voidaan myös saada lainavakuutus. En itse tiedä niin paljon näistä lainavakuutuksista, mutta nämäkin voi ottaa yhteyttä omaan pankkiin. No, katsotaan, mitäs vielä täällä tulee. Talletus. Mitä tarkoittaa talletus? Säästö. Kyllä. Eli säästäminen. Ja yleensä talletus saattaa viitata siihen, että käteistä tallennetaan pankkiin. Eli annat käteistä ja näet verkkopankissa, että sinulla on siellä rahaa. Eli täällä lukee, jos saat käteistä, voit tallettaa rahan tilille. Eli tarkoittaa juuri sitä, että fyysinen raha tallennetaan. No, teettekö talletuksia? Talletatteko usein käteistä? Vai onko teillä, käytättekö käteistä ylipäätään? Käytättekö käteistä? Eli fyysinen raha, cash. Joskus. Minäkään usein. Kyllä. Laittaa joskus. Minä käytän usein käteistä. Minä käytän harvoin käteistä, mutta minulla on lompakossa aina varalta vähän käteistä. Eli esimerkiksi Suomessa on joskus ongelmia pankin kanssa ja kaupassa et pysty maksamaan kortilla. Niin sen takia pidän aina vähän tallessa tavallistakin rahaa. Mutta
En ole tallettanut rahaa kyllä pitkään aikaan. Mutta ei saa laita kotona rahaa, koska rikoksia. Joo. Kyllä. Aivan oikein, joo. Onko Suomessa paljon rikoksia? En osaa sanoa, miten Suomessa on rikollisuutta rahan kanssa. Varmasti jonkin verran, mutta kyllä Suomessa pyritään aika hyvin tarkkailemaan tätä. Ja sen takia Suomessa on tarkat säännöt. Esimerkiksi jos talletat paljon käteistä pankkiin, niin se voi näyttää vähän epäilyttävältä, niin sinun täytyy kirjoittaa selitys, että mistä olet nämä rahat saanut, ja sitä voidaan tutkia, niin Suomessa jää aika helposti kiinni rikoksesta. Kiitos. Esimerkiksi jos saat paljon rahaa lahjaksi, niin sinun ehkä joutuu maksamaan siitä lahjaveroa. Eli siinäkin on raja. Mutta se taitaa olla 4000 euroa. Että jos saat enemmän kuin 4000 euroa, niin sun pitää maksaa veroa. Mutta joo. Eli no, miten voi tallentaa rahaa pankkiin? Miten? Tallennut, jos kone on, jos kauppakeskuksessa löytyy. Kyllä. Rahaa voi tallettaa esimerkiksi kauppakeskuksessa. Kyllä, kauppakeskuksessa. Eli joissakin kauppakeskuksissa on automaatteja, joihin voi laittaa rahaa. Kyllä. Esimerkiksi muurmeissa löytyy. Joo. Ja voi myös vaihtaa. Ja totta kai myös pankkikonttorissa voi tallettaa rahaa. Esimerkiksi Suomessa, kun valmistuu lukiosta ja juhlitaan valmistumista, niin opiskelijat saavat rahaa lahjaksi, saattavat saada käteistä, niin moni haluaa käydä tallettamassa rahaa tilillä, niin ne menee pankkikonttoriin. Ja silloin riittää, kun kertoo, että ne ovat lahjarahoja. Ja luultavasti ei myös joudu maksamaan veroja, koska harvemmin niistä juhlista saa niin paljon rahaa. No, mennäänpäs eteenpäin. No, vaihtaa rahaa. Täällä on tällainen esimerkki, eli kun matkustat, voi olla, että sinun täytyy vaihtaa rahaa. Esimerkiksi jos matkustat Englantiin, sinun täytyy vaihtaa euroja punniksi. Päivittäinen kurssi määrää, kuinka paljon saat rahaa. Oletteko joskus joutuneet vaihtamaan rahaa, kun olette matkustaneet tai ennen matkustamista? Minun on pakko vaihtanut rahaa, koska Venäjän pankkikortit et toimi tällä hetkellä. Siksi jos minä jos olen No, esimerkiksi jos ja. Jos olen matkalla, siksi minä on pakko vaihtaa rahaa. Kyllä, joo. Täytyy vaihtaa ruplista esimerkiksi euroihin. Joo. Kyllä. Kun katson kurssin määrää, minä tulin vihreäksi. Joo. Eli
Kyllä. Minäkin olen matkustellut ja välillä on hyvä vaihtaa rahaa ennakkoon. Esimerkiksi olen matkustanut Englantiin, niin olemme vaihtaneet eurot punniksi. Olen myös matkustanut Venäjälle, niin olemme vaihtaneet euroja ruplaksi. Ja Ruotsissa, vaikka Ruotsi on Euroopassa, niin Ruotsiin kun menee, niin tarvitsee kruunuja, niin olemme vaihtaneet euroja kruunuihin. Tiedättekö, missä Suomessa voi vaihtaa rahaa toisen maailman rahaan, toisen maan rahaan? Rautatien asemalla. Kyllä, voi olla. Eli missä Suomessa voi vaihtaa eurot toisen maan rahaan? Kyllä, joissakin paikoissa joskus pystyy vaihtamaan rautatieasemalla, mutta esimerkiksi omassa pankissa. Eli sinun täytyy soittaa pankille ja kertoa, että haluaisi X määrän rahaa toisen maan rahaa. Ja sitten, koska pankilla ei välttämättä ole varastossa tätä toista rahaa, mutta kun ilmoittaa ennakkoon, niin pankki kyllä hankkii sen rahan. Ja päivittäinen kurssi, eli varmasti on tuttu, eli määrää, kuinka paljon saat rahaa. Ja mistä katsotte rahakurssia? Netistä. Netistä. Currency. Kyllä. Eli näkyypäs nämä nyt huonosti. Kyllä, eli netistä pystyy helposti ainakin katsomaan. Pystyy myös muualta, mutta netistä näkee helposti kurssin. Ja netissä on myös laskureita. Kurssilaskuri. Netistä voi katsoa päivän kurssin. Netistä löytyy kurssilaskureita, josta näet, kuinka paljon rahaa saisit takaisin. Ja joskus kun vaihtaa rahaa, niin täytyy myös maksaa siitä palvelusta. Eli sinun täytyy maksaa hieman siitä, että joku vaihtaa sun rahat. Riippuen totta kai paikasta, mutta no, kun matkustatte, niin otatteko mukaan käteistä vai maksatteko kaiken kortilla? Saa ottaa kätissä. Joo. Entäs Koska taksimat maksaa kätissä yleensä. Joo. Esimerkiksi kun minä menen Euroopan union, minä maksaa kortilla, mutta kun minä menen ulkona Euroopasta maista, minä käy käteistä. Joo. Ei ole turvallista kaikki paikassa kortti käyttää. Kyllä, aivan oikein. Joo, käytän käteistä. Kirjoitetaan tänne. Kaikkialla ei ole turvallista
maksaa kortilla. Kyllä. Esimerkiksi myös Euroopan unionista matkustin pari vuotta sitten Saksaan. Ja vaikka Saksa on turvallinen maa ja on Euroopassa, niin Saksassa vielä tykätään käyttää käteistä. Eli joissakin maissa käytetään enemmän käteistä, joten katson, tai mites kirjoit, joten otan selvää, mihin matkustan ja päätän, tarvitsenko, tai päätän kuinka paljon tarvitsen käteistä. Joo, minä muistan, että kun minä menin Ruotsiin ja kaikki palveluja siellä, ehkä kaikki eivät käteistä vai kortilla. Kyllä, joo. Eli sekin, että jotkut maat ei halua enää käyttää käteistä, niin silloin on vähän turha ottaa käteistä mukaan. Kyllä, joo. Eli täytyy aina ottaa selvää, mihin on menossa. Myös esimerkiksi Aasiassa, Japanissa, siellä taidetaan käyttää tosi paljon käteistä. Ja no Suomessakin löytyy jo paljon kauppoja, jotka ei ota käteistä, esimerkiksi vaatekaupat. Eli täytyy aina vähän googletella ennen kuin lähtee ulkomaille. Joo. No, katsotaan, mitäs muuta meillä on täällä. No, luottokortteja vähän voidaan miettiä. Eli on vähän eri nimiä pankkikorteille. Eli täällä lukeekin, kortteja on erilaisia. Voi olla esimerkiksi tavallinen pankkikortti, ja sen nimi on debitkortti. No, tiedättekö, mitä tarkoittaa debitkortti? Credit. Credit on vähän eri. Credit on täällä, se on luottokortti, mutta pankkikortti. Eli pankkikortti on tavallinen kortti, jossa ei ole luottoa. Eli tällä tarkoitan, ei ole luottoa, eli et voi ottaa sillä kortilla lainaa. Et voi ottaa kortilla lainaa. Eli maksat sillä, mitä sun kortilla on. Mutta kreditkortti, siinä on luottokortti, tai se on luottokortti, eli pankki takaa X, eli tietyn määrän verran lainaa kortille. Pankin oma korko. Eli luottokortilla voit ottaa hieman lainaa, ja pankkikortilla maksat vain sen, mitä sinulla on tilillä. Eli esimerkiksi luottokortilla voi ostaa vähän kalliimman ostoksen, esimerkiksi jos tarvitset uudet lasit, ja sinulla ei ole heti rahaa maksaa, voit maksaa luottokortilla ja maksaa pankille pikkuhiljaa takaisin rahaa. No, Suomessa tämä on ehkä kaikista yleisin korttimuoto tavallisella ihmisellä, eli voi olla kortti, jossa on sekä pankki että luotto, eli on debit-credit-kortti. Eli voit maksaa tavallisella tilillä tai luotolla. Ja
Ja Suomessa myös pankki, täällä lukee luottokortista on vuosimaksu. Suomessa alle 25-vuotiaat ei maksa pankkikortista. Eli ei tarvitse maksaa siitä, että sinulla on kortti. Mutta kun olet yli 25 vuotta, niin maksat esimerkiksi 2 € kuukaudessa, että sinulla on luottokortti. Joo. Hinta voi olla erilainen erilaisille korteille, mutta debitkortti on yleensä kaikista halvin, koska siinä ei ole luottoa. Pankki ei takaa lainaa. Ja Venäjällä luottokortissa ei ole vuosimaksu ja pankkikortti, tavallinen kortti, kortissa on vuosimaksu, koska pankki haluaa ihmiset, että ihmiset ottavat lainaa. Joo. Joo. Pankki hyötyy lainasta. Joo. Ja koska luottokortissa on pankin oma korko, niin luottokortin korko voi olla paljon isompi kuin esimerkiksi asuntolainan korko. Eli luottokortin korko voi esimerkiksi olla jopa 19%. Eli täytyy aina katsoa sopimusta. Kirjoitan. Mutta esimerkiksi jos ostaa luottokortilla, niin jos maksaa luoton tai lainan, ottaa lainan pois 45 päivän sisällä. Ei tarvitse maksaa korkoa. Eli jos pystyy maksamaan 45 päivän aikana sen luottokortin laskun pois, niin ei tarvitse maksaa korkoa. Ja korko tulee aina kuukaudessa sitten siihen laskun päälle. Joo, eli lisäksi maksaa korkoa. No, katsotaan vielä, mitä meillä on täällä. No, shekki. Suomessa ei käytetä shekkejä. Se on Suomessa on enemmän ehkä lahjakortteja, mutta oletteko te joskus kirjoittaneet tai saaneet shekin? Minä en ole koskaan kirjoittanut shekkejä. Kyllä, joo. En minäkään ole ikinä edes nähnyt Suomessa shekkiä. Eli ehkä Amerikassa shekki on yleisempi. Joo. Jota shekin käyttö on yleisempää kuin Suomessa. Mutta täällä lukee, että jos haluaa antaa rahaa lahjaksi eikä halua antaa käteistä, niin voi hakea pankista sheki. Eli Suomessa kyllä pystyy kirjoittamaan sekin tai hakea pankista sekin, mutta se ei ole yleistä. Suomessa on yleisempää antaa lahjakortti johonkin kauppaan lahjaksi kuin antaa shekki.
Yleensä myös annetaan ennemmin pelkkää käteistä lahjaksi. Eli se ei ole kovin yleistä. No, mennään vielä seuraavaan. Meillä on vielä 10 minuuttia. Mobiilimaksu. Eli nykyään moni maksaa puhelimella. Oletteko käyttäneet mobiilimaksua? Minä en käynyt, koska minä pelkään. Joo. Mobiilimaksua. Kyllä. Minä aina käy sitä. Joo. Eli sä aina, minä aina käytän sitä. Käytätkö sitä, koska se on helppoa? Joo, se on helppoa, kun minä kautan. Eli tiili, numero, se on vähän... Siinä kestää kauemmin. Joo, joo. Joo. Minäkin käytän mobiilimaksua esimerkiksi, jos matkustamme ystävien kanssa johonkin autolla, niin on helppo maksaa toiselle bensarahaa. Joo. Ja, Suomessa on myös tosi yleistä mobiilimaksu. Joissakin tai kaupassakin pystyy maksamaan useasti mobiilimaksulla. Suomessa toimivat mobiilimaksu appit on esimerkiksi MobilePay. Näitä on monia, mutta tässä on esimerkiksi Pivo, Apple Pay, Google Pay, näitä on monia. Ja nämä yleensä käyvät monessa paikassa. Kirjoitetaan mobiilimaksusovellukset, käytetään suomalaista sanaa sovellukset. Onko muilla mielipiteitä? Mitä ajattelette mobiilimaksusta? Mitä ajattelet? Me Ei saatiin aina, jo. Jos, sano vain. Se ei aina kätevä. Puhelimen akku saattaa loppua. Kyllä. Niin ajattelen. Joo. Olet aivan oikeassa. Kyllä. Hyvä. No esimerkiksi minun mielestä se on hyvä olla varmuuden vuoksi, mutta siihen ei tai mutta puhelimen akkuun olen eli olen samaa mieltä, ei voi aina luottaa. Eli se on hyvä lisä, mutta aina kumminkin kannattaa olla joku muukin tapa maksaa. Eli se on hyvä lisä, mutta kannattaa olla myös jokin muu tapa maksaa ostokset. Näin. Joo. Olen samaa mieltä. No, meillä on vielä 6 minuuttia aikaa. Katsotaan, kerätäänkö vielä vähän. Ei ehkä jutella. No, otetaan tämä. Eli mitä puhut pankissa, kun haluat avata pankkitilin? Mitä puhut? Moi. Minä haluan avata pankkitili. Ja minä en ole koskaan kautanut pankkitili ennen. Kyllä, hyvä.
Hyvä, todella hyvä. Onko muita ehdotuksia? Kuinka se kestää? Kuinka se kestää? Joo. Kuinka kauan pankkitilin avaaminen kestää? Kyllä, avaaminen kestää. Sitten voi kysyä, että maksaako pankkitilin avaaminen? Sitä voi myös kysyä. Ja kuinka paljon avaaminen maksaa? Kyllä, kuinka paljon pankkitilin avaaminen maksaa? Ja esimerkiksi, jos haluat, kun avaat pankkiin pankkitilin, ja haluat pankkikortin, niin voit kysyä myös pankkikortista. Miten kysytään pankkikortista? Esimerkiksi voi kysyä, millaisia pankkikorttisopimuksia teillä on? Ja paljonko kreditkortti maksaa vuodessa? Esimerkiksi näin voin kysyä. No hyvä, kokeillaan vielä yksi. Täällä oli, katsotaan. Hetkonen. Täällä. Eli lompakko on kadonnut, soitat pankkiin ja haluat sulkea tilin. Miten tässä sanotaan? Meillä on nyt lompakko kateissa. Joo. Hei. Mulla on ongelma, että minun lompakko on kadonnut kello 10 tänään. Ja minä haluan sulkea minun tilin mahdollista kuin... Mahdollisimman nopeasti. Joo. Mahdollisimman nopeasti, joo. Kyllä. Joo. Hyvä. Joo. Eli todella hyvä. Sitten meidän täytyy myös kysyä pankilta, että miten ja milloin saadaan uusi kortti, koska nyt sinä suljet tilin, niin et voit käyttää korttia. Vaikka löytäisit lompakkosi, niin et voi käyttää enää korttia. Niin miten kysytään? Joo, onko uusi onko uusi pre onko uusi pankkikortti milloin ja milloin se kestää? Eli milloin saan tai joo, milloin saan uuden pankkikortin? Kestääkö siinä kauan? Kyllä. Hyvä. Joo. Eli kun soitat pankkiin, jokaisella pankilla on oma numero, eli jos olet Suomessa, niin kannattaa katsoa varmuuden vuoksi, mikä on pankin numero, mihin voi soittaa, jos kadottaa oman lompakon, niin he voivat heti sulkea kortin, ettei kukaan pääse käyttämään sitä. Ja joskus myös on kivoja ihmisiä, ihania ihmisiä, ja he palauttavat sun kortin pankille. Eli voit myös kysyä pankilta, onko sun korttia tuotu sinne. Ja joo, oletko joskus kadottanut sun lompakon? Oletko joutunut soittamaan pankkiin ja sulkea tilin? Joo, mutta minä en ole kadonnut. Lompakko, minä
unohdin pankkikortti kauppaan. Joo, voi ei. Toinen kerran minä unohdin pankkikortti pankin automaatin. Voi ei. En ole varma sana. Kone, jossa minä panne kortti ja ota tai laita rahaa ja minä unohdin kortti tahan. Voi ei. Joo. Mulla on joskus käynyt myös sillä lailla, että mun lompakko, niin lompakossa on korttitasku, niin se tasku on ollut niin löysä, että se kortti on vaan tippunut lompakosta. Oh. Eli olen vahingossa pitänyt lompakkoa väärinpäin ja kortti on tippunut maahan. Eli lompakko oli tallessa, mutta korttia ei. Mutta onneksi kortit voi sulkea nopeasti. Mutta kiitos paljon teille tänään. Oli todella kiva jutella teidän kanssa ja kiitos, että osallistuitte näin paljon. Lopetellaan tältä päivältä ja ensi viikolla on taas lisää suomen kielen ilmaistunteja. Kiitos paljon. Kiitos oppitunnista. Kiitos. Yes, heippa. Kiitos paljon. Hei hei. No moi. Tervetuloa.